Terve taas tältä autokatokselta. Tein silloin aikaisemmin videon tuosta KTM-laukusta. Ja kaikkia nyt toivottavasti on nähnyt sen jatko-osan siihen, minkä tein sitten, että siinä kävin 20 kilometriä ajelemassa sillä laukulla. En ajellut missään pahassa paikassa, vaan ihan tuossa perushiekkatietä ja tuli takaisin kotiin ja otin penkin pyörästä pois, niin katsoin, että ne oli ne kiinnikkeet sitä penkin alta mennyt aivan rispaantuneeksi. No, siitä sitten tietenkin soittoa liikkeeseen, että mitä tehdään, ja sovittiin, että siitä rahat tulee takaisin. Siinä mielessä niin homma meni ihan ok. Laukku itsessään, niin mulla oli se siellä Mad-tapahtumassa esimerkiksi mukana, niin se laukku itsessään, niin sehän niin toimi tosi hyvin, ei ollut mitään ongelmia sen laadun kanssa tai minkään muunkaan kanssa, vaan tosiaan ne kiinnikkeet meni rikki. Itse mun pyörässähän on tässä nämä raudat, niin mä sain tähän tosi näppärästi ne laukut kiinni sitten sen remmin ja siitä sitten tonne noin. Mutta jos ei sulla ole tätä ja sä olisit halunnut käyttää tätä penkin alta sitä kiinnikettä, niin ne tosiaan antautui heti. Siitä ei sen ihmeempää. Nyt mä kävin palauttamassa sen ja tilalle tuli Rieka OS 6. En ole pakettia vielä avannut, niin ajattelinpahan nyt alkaa katsomaan, että mitä tämä sisältää. Hinnaltaan tää on kotiin toimitettuna 99 €. Ja se oli se KTM-laukku 87 €. Elikkä niin ei hirveä hintaeroa. Isolla lukee 10 vuoden takuu. Lähdetään katsoa, että onko tämä sen veronen. Ensimmäiset fiilikset kohti tästä käteen, niin on kyllä laadukkaan oloinen. Eikä tosiaan ajattelin, että tällä sisällä olisi ehkä ollut vielä jotain remmejä tai muuta, mutta tää on tosiaan tyhjä täältä sisältä. Elikkä sitten se lähtee varmaan näillä remmeillä tästä liikenteeseen. Nämä on aina joka kerta yhtä mielenkiintoisia miettiä, että miten ne laittaisi kiinni. Mutta lähdetään ihmettelemään ja katsotaan, miten saadaan kiinni tuohon. On kyllä hyvän tuntunen. Ja kaikki nämä soljet ja muut niin on niinku vahvan olosia. Mennään koittaa saada se tuohon pyörään kiinni. Pitää vähän ensin itse sovitella, niin ei tarvitse teidän katsella 15 minuuttia, kun mä pyörittelen päällä. Tuli YouTubea tuossa sen verran selailtua, kun mietin, että miten tähän pistää kiinni. Niin siinähän olisi ehkä hyvä olla semmoiset Riekan omat loopit. Toisaalta sitten mä mietin, että mihin mä pistän tässä edes nekään kiinni sitten. Ehkä ne saisi johonkin tuohon rautaan. Tai sitten pitäisi olla omat noi lenkit kokonaan. Ajatus on tosiaan näin, että se kiertää tuolta alta ihan tämä laukun oma lenkki. Jonka jälkeen tässä on tää metallinen koukku. Tarttuu siihen lenkkiin kiinni. Jonka jälkeen saataisiin kiristettyä se tuo näppärästi. Nyt tosiaan tämä koukku täältä näin tähän kiinni. Noin. Jaha, ja sitten on aika koittaa, että saadaanko päivän reissuun tarvittavat tavarat noin laukkuun ja mahtuuko kiinni ja pysyykö hyvin. Makkarapaketti ei nyt sattunut olemaan tuolla jääkaapissa, niin pistetään nyt tämmönen kebab-piannos siihen. Sitten on toki tämä termospullo. Itsehän en kyllä juo kahvia, eli useimmiten siellä on sitten kokis tai vesipullo. Ensiapupaketti, työkaluja, teippiä. Luotetaan siihen, että tuota ei tarvittaisi ensimmäisenä. Sinne meni se. Sen jälkeen laitetaan työkalu. Päin. Termari sinne. Teippiä ja veitsi. Sitten vielä ruuat sinne. Kaikki meni ihan kivan näköisesti. Vielä olisi tilaakin, jos oikein tarkasti haluaisi pakata. Perinteinen pyöräytys ja kiinnitys tänne reunaan. Joo. Ja nyt tässä on hyvä se, että niin toistaiseksi on tää tankin korkki tuossa ihan näkyisellä, ei tarvitse aina. Sä KTM-laukussa sitten, niin monesti se vii tähän päälle.
niin aina piti sitten löysätä. Tämä on täällä vähän taaempana nyt, niin se ei osu tuohon korkin päälle. Koetaanpa kirjata se nyt seuraavaksi. Eli nyt se on tuota saatu kiristetty ja tästä tosiaan on selkeästi mietitty, että nämä hommat toimii näppärästi, niin tuosta nyt kun vaan vetää, niin se kiristää kyllä aika kivasti tuon laukun tuohon kiinni. Tai saakin vielä jämäkämmin kiinni, kun kahdella kädellä vähän vetelisi. No, kyllä, aikaista näppärää hommaa. Näinkö pistineen niin? Pitää sanoa, että näpäkästi istuu ja tällä setupilla niin ei tarvinnut laittaa mitään muuta kuin mitä tässä laukun mukana tuli. Se on sitten tietenkin eri asia, että kuluuko nuo remmit huonoksi nyt sitten, kun ne on tuolla rautaa vasten. Siihen voisi laittaa tietenkin jonkun teipi. Tuntuu kestävältä. En vielä anna sille mitään arvosanaa. Viimeksi menin sanomaan, että se KTM oli hyvä ja tuntui hyvältä. Tämäkin tuntuu tosi hyvältä. Ehkä jopa paremmalta se KTM. Mutta kun en ole vielä ajanut sitä tuolla metikössä, niin en uskalla mennä lupaamaan mitään, että miten se sitten toimii oikeassa tilanteessa. Grieka OS6 loppusanat. Tää oli mulla sillä hailuudessa mukana. Ja sen verran tuossa nyt katselin, että pikkusen on tuommoista nirhaumaa tullut tuohon nauhaan, mutta muuten tää laukku itsessään niin toimii tosi hyvin. Pysyy jämäkästi paikallaan. Helppo avata ja sulkea reissun päällä. Olen itse ainakin todella tyytyväinen tähän näin. Jos siihen jotain haluaa ottaa mukaan tilauksen yhteydessä, niin suosittelisin ottamassa tämmöiset Griekan Subframe Loops nauhat. Nämä maksaa 10 €, joka niin antaa sitten pikkusen enemmän tilaa sille, että miten sen kiinnittää. Tai sitten on ihan ne Grieka Loopsit, mitkä voi laittaa suoraan katteeseenkin kiinni, mutta sen hinta oli sitten jo, oliko 5-60, että se on aika kallis paketti. Niin sen takia tuo Subframe Loopsin varmaan olisi ihan riittävä. Lopetellaan tämä video tähän. Vahva suositus. Ei mennyt rikki rajuissakaan olosuhteissa. Ja päivitellään sitten tätä videota tai kokemuksia vielä vaikka vuoden päästä, että miltä se silloin näyttää. Se on morjes.